Sehän on siinä. Mitäs täällä tapahtuu? Tää on Kult TV. Minä olen J.P. Koskinen ja siellä on Kimmo Miettinen. Olen kuullut huhuja, että sä oot lukenut kirjan. Ellei peräti kaksi. Joo, joskus käy tämmönen vahinko. Niin. Eli itse asiassa voisin kertoa ensin tästä. Keskiajan syksy. Johan Huitsinga, tämmönen ikibestselleri. Eli kun mähän olen näitä historiallisia romaaneita vääntänyt, mä olen jo aikoja sitten ihastunut tähän Huitsingan Keskiajan syksyn. Tämä kertoo kulttuurihistoriallisesti ja uskonnollisesti ja monella eri tavalla niin kuin keskiajan kulttuurista ja yleensä siitä maailmankuvasta, mitä silloin oli. Mä oon tykännyt tästä. Siis tavallinen lukijahan varmaan sitä on ihan hemmetin tylsä, mutta minä luen tätä jo ties kuinka monta kertaa. Ne on nyt varmaan nyt tässä juuri menossa sivulla 360 tässä uusinta kierroksella numero X. Mikä siinä sitten on, että sä palaat siihen yhä uudestaan ja uudestaan ja ihan vapaaehtoisesti ilman, että teet mitään taustatusta? No se on varmaan just se, että se niin kuin, miten herra Juhan aikoinaan tästä kirjoitti, niin se on niin jotenkin siinä ajassa sisällä. Se ei ole ollenkaan sen näköistä se keskiaika, mitä me katsotaan näistä hienoista sarjoista, mitä nykyäänkin tulee, vaan se on niin kuin enemmän siellä sisällä, se ymmärtää sitä paremmin. Ja siinä käydään vähän taustoita läpi, että näistä meidän nykykeskiajan kuvauksista niin puuttuu niin kuin paljon semmoisia rujousaineksia, enkä tarkoita huonolla tavalla, vaan hyvällä tavalla. Siis että ne pitäisi olla siellä, jotta se kuva olisi ehjempi. Tässä se niin kuin on kokonaisvaltaisemmin käyty sitä läpi ja se niin kuin näyttää enemmän siltä oikealta ajalta. Kun nämä nykykeskiajan kuvaukset, niin on kuitenkin, vaikka ne on pyritty autentisuuteen, niin kyllähän on aika iltakuva touhua sitten siinä mielessä, että missä ovat hovin kääpiöt, missä ovat epämuodostuneet ihmiset, koska täytyy ottaa huomioon se, että keskiajalla yllättäen ei hirveästi ollut kirurgisia toimenpiteitä, eikä tuo lääketiede ollut kovin hyvä, ei ihmiset ollut ihan niin siloposkisia, kauniita ja sopusuhtaisia, niin kuin näissä kaikissa kuvauksissa on, niin se aika paljon vaikuttaa siihen. Sitten se uskonnon osuus, ei sitä niin kuin osata ehkä kuvata ollenkaan nykyaikana, koska se on niin, kuin niin siinä ihmisen sielussa kiinni. Silloin uskottiin uskontoa. Kyllä, silloin uskottiin oikeasti siihen, mitä uskottiin. Ja ne, mitkä epäili, niin ne tietysti epäili, mutta se niin kuin joka päivässä elämässä näkyy niin huomattavasti enemmän. Se oli niin vähän erilaista uskomista. Silloin ehkä haluttiinkin uskoa, että kuoleman jälkeen kaikki on paremmin, mutta se on ihan ymmärrettävää. Pitäisikö sen verran bluffilla vetää, että eikös tämä kirjailija Johan Huizinga ollut hollantilainen, joka kuoli jo 1945. Kyllähän on ollut kuolleena pitkään, että en muista kyllä milloin. Joo, mä haluan sitä tietysti lukenut teidän takana. Joo, tämä kirja muistaakseni on kirjoitettu joskus 30 ja risalla. En nyt mene takuuseen siitä. Sekin on jo sinänsä mielenkiintoista ja melkein historiaa, että se on kirjoitettu niin kauan sitten. 23, joo. Niin kauan sitten. Joo. Ja yleensä siihen aikaan kieli oli niin erilaista kuin nykyisin, että monille ihmisille tekee hankaluuksia jo lukee mitä tahansa tekstiä, jos se on kirjoitettu 20-30-luvulla. Joo, mutta ja tämä on, onko siinä oikeassa? Tämä on niin kuin sellaista vähän eri tavalla kirjoitettu, polveilevaa. Sitten ne sivujuonteet, sen lauserakenteissa saattaa olla vähän semmoisia erilaisia, että se niin kuin lähtee se ajatus lentoon vähän eri tavalla, se kiertelee ja kaartelee ja tulee semmoisia kohtia, mitä nykyään ei hirveästi käytetä. Että niin, ja tästä tulikin mieleen, niin ei ihan näillä sanoilla, mutta se niin kuin kiertää ja kaartaa. Joo. Mutta se on niin kuin semmoinen rauhallinen rytmi, mä tykkään tästä kyllä. Että ja herra on ollut erittäin sivistynyt, eli osaa viitata erittäin hyvin menneisiin tiedeihmisiin ja taideihmisiin. Siis kaikki nämä referenssit on niin kuin viimeisen päälle kohdillaan, että siirtyy sujuvasti, tietää mikä tulee mistäkin ja kuka sanoi mitäkin minäkin aikakautena ja mikä kytkeytyy minnekin. Se on se. Eli keskiaika ei olekaan niin kuin television katsojana voisi luulla, niin pelkästään sitä, että kuninkaalliset niin lahtaa toisiaan omaa kansansa, vieraita kansakuntia ja sitten taas naidaan. No ei nyt niin, joo, ei se ihan pelkästään tämmöistä ollut, kyllä tietysti osittain sitä oli, mutta esimerkiksi yksi semmoinen silmiinpistävä juttu on tietysti nämä mesenaatit, jotka mahdollisti sen, mitä nykyään ei pystytä mahdollistamaan, eli joukon taiteilijoita, jotka saattoi koko päivä toimisesti tehdä taidetta,
ilman mitään tulosvastuuta siinä mielessä, että kyllähän sitten odotettiin, että hovin maalarit tekee jotain, mutta kyllähän ne niin kuin aika vapaasti sai mellastaa. Eli apurahasysteemi jollakin tavalla toimi silloinkin jo? No joo, se toimi todella hyvin. Että on niin kuin paljon taideteoksia. Siis se keskeinen maalaustaiden taso on suurimmaksi osaksi sen ansiota, että oli maisenaatteja, jotka rahoitti taiteilijat ylöspidon piti. Että heillä oli mahdollisuus kehittyä vapaasti eikä tarvinnut pelätä leipänsä puolesta, että pystyi niin kuin hoitamaan homman. Ja materiaalit oli parhaat mahdollista. Oliko keskiajalla mahdollista se, että luokasta, jota nykyisin kutsuttaisiin työväenluokaksi, joku olisi pystynyt sieltä nousemaan tavalla tai toisella, kamppailemaan itsensä niin taiteilijaksi? Kyllä, kyllä. Siis lahjakkuuden avulla oppipoika kisälli systeemin kautta kyllä. Leonardo Vinci ei ollut hirveän korkeasukainen mies. Sieltä hän kyllä kampesi ylös. Kyllä se niin kuin on mahdollista ollut. Tietysti se on varmaan vaikea jälkeen sanoa, kuinka paljon vaikeampaa, mutta emme usko, että se on tietenkin mahdotonta. Että silloin kun on kykyjä, niin yleensä aikakausi, niin mahdollisuuksia on. Ja arvaan, että mitä ajattelet juuri nyt, mutta... Niin. Mutta sitten, mennäänkö nykyaikaan? No niin. Tästä kirjasta puhuttiin vuodenvaihteessa varmaan kaikista eniten. Eli Gillian Flynnin Kiltti tyttö, käänteen tekevä. Onko tämä nyt sitten rikosromaani? Mä en itse asiassa tiedä, miksi tämä nimitetään, mutta rikosromaani tämä nyt tavallaan on. Ja tässä oli se mainoslause, että jokaisella tarinalla on kaksi puolta. Eli tässä tavallaan on niin kuin kerrottu rikoksen tekijän ja rikoksen uhrin tarina molempien näkökulmista. Ja sitten tämä sekaantuu vähän, jos nyt juonta paljastaa enempää, niin siinä selviää vähän enemmän, että kuka onkin mitäkin. Ja tähän pidettiin aivan loistavana, että pidetään varmaan vieläkin, lue tämä kirja, pysy sinkkuna. Mutta tämä on kyllä, mä luin tämän parissa päivässä, tämä on aika paksu. Se voisi olla häiritsevän pientä tekstiä. Näillä silmillä vähän rupeaa juoksemaan jo liikellähän. Kun lukee yöllä, niin tämä alkaa oikeasti niin 447 sivua. Tuommoista aika tiheätä pränttäystä, niin onko vähän silmät oikeasti jo rasittunut tässä, mutta kyllä mä tästä pidin. Alussa vähän oli semmoista kikkailun olosta kerrontaa, mutta kyllä sitten kun se lähti sitä meneen, niin okei, se meni mulle kyllä ihan ei sinne mitään. Ja olihan se jännittävä ja hauska, mutta kyllä tämäkin aina kirjoissa jotain vikoja. Niin. Tämä niin pikkusen lopussa ehkä niin mopo karkaa käsistä. Mutta... Tuleeko tuosta jossakin vaiheessa keskinkertainen amerikkalainen elokuva vai laadukas BBC:n tuottama minisarja? Mä veikkaan, että tästä tulisi varmaan sarja varmaan. Aika vaikeaa tässä on elokuva. Kyllä tämä niin sarja-aineista olisi, että varmaan saisikin hyvän. Sitten se loppukin voisi olla viilassa sama. Ja kirjallisuusaiheessa pysyäksemme on taas tullut ammattilaisten kirjallisuutta. Eli ruumiin kulttuuri, joka muuten tekijöidensä, ainakin entisten tekijöidensä lempinimellä Runkkari. Runkkarina tunnetaan. Aina laadukasta luettavaa. Hetkinen, mitä sillä mainostetaan takana? No hei. Juurikin tässä muistin, että seuraava Gillian Flynn on tulossa, niin siinä me näemme sen kesän kumin järnäri. Ja tämä järneri on nimeltään Paha paikka, eli jatkoa tuolle edelliselle Gillian Flynnille Kiltti tytölle. Ja niin kuin on monta kertaa sanonut aikaisemminkin, että hyvää luettavaa sekä alan harrastajalla että sitten meille käytössä katsoen ammattilaisille. Kirjailijalehti, tämä varmaan just niitä, mihin on saatu hyvä rahoitus jostain muualta. Suomi, ruotsi, siis suomalaisen ja ruotsinkielisen. Joo, tämä on yhteistyötä, hyvä mummonumero. Mummonumero. Sanoitko se mummonumero? Kyllä mä sanoin niin. Ihan. Joo. Tämähän siis on varmaan ainakin sanottu, mutta kun on kirjaliiton jäsen, niin tämähän tulee kuin kuolema. Eli tulee jäsenille. Ei ole mitään erityistä ponnistelua, mutta tätä lehtihän voi nykyään myös tilata niin kuin kuka vaan. Ja kyllä tämä varmaan mummonumero. Jotenkin multa on jäänyt tämä lukematta nyt, että ehkä se viittaa siihen. Tämähän on joku kuvake, jossa minä olen tuolla. Wow! Näytetään se lukijoille, kuuntelijoille. Tämän verran olen osallistunut kirjallisuuselämään.
otsastani näkyy 3 senttiä takarivissä. Meillä on oikein tämmöinen kirjallinen julkis, niin kuin tästä nyt ymmärrän itsekin vihdoinkin, niin, mukana joo. tekemässä QTVtä. Joo, kyllä, kyllä. Muistatko laittaa kellon pyörimään, että tiedämme suurin piirtein milloin maagiset 9 minuuttia tulee täyteen? No mä luulen, että ne on aika lähellä.